Maxivision viihdepalvelua voit nyt käyttää myös mobiilipäätelaitteella. Voit katsella TV-kanavia, selata ohjelmaopasta ja tehdä tallenteita. Aloita lataamalla Maxivision Viihde mobiilisovellus laitteeseesi sovelluskaupasta. Luo itsellesi Maxivision asiakastili ja tunnukset sovelluksen ohjeiden mukaisesti. Mikäli olet jo Maxivision asiakas, voit käyttää samaa asiakastunnusta kuin Maxivision Viihdeboxissa. Kirjaudu sovellukseen Maxivision asiakastunnuksillasi. Ohjelmaoppaasta on 2 näkymää. Toisessa voit helposti valita meneillään olevan ohjelman katsomisen tai tallentamisen. Toisessa näkymässä ohjelmaopas näyttää myös tulevat ohjelmat. Pääset katsomaan TV-kanavaa koskettamalla ohjelmaoppaassa näkyvää kanavan logoa. Kanavan vaihto onnistuu pyyhkäisemällä oikealle tai vasemmalle. Kosketa ruksia yläkulmassa palataksesi ohjelmaoppaaseen. Koskemalla meneillään olevaa ohjelmaa ohjelman kuvauksesta voit tallentaa tai aloittaa ohjelman alusta. Tallenteet näkymässä voit katsoa tallenteita sekä poistaa jo tallennettuja ja ajastettuja ohjelmia. Tallenteet on katsottavissa mobiililaitteella sekä Viihdeboxilla. Mobiilipalvelussa voit lukea asiakkaallemme tarkoitetut uutiset ja tiedotteet valitsemalla uutiset-näkymän. Kun uutinen on kerran avattu, se merkitään luetuksi. Asetuksista pääset kirjautumaan sovelluksesta ulos.